Terve. Terve. Kuka siellä? Kuka se ukko siellä on? No niin. Oletko siellä siellä leikkimässä? Ootko? Vaikka minkälaista lelua? Siinä on tuo sammakko. Siellä sitä leikittää. Siellähän sitä leikittää kuule. Kohta lähdetään konttailemaan. Sitten kävelemään ja sitten kalalle. Näin se homma meni. Sanotko sinä jottaville tuli? Sanotko sinä vatsoille jottaville? Sanotko? Sanotko jotta? Jalat vips posille. Oho! Oho! Nyt tuli puklu. Nyt puklahti vähäsen. No, ei muuta kuin hei hei! Tuossa on niinku tapettiin hankittu nyt tämmönen. Tämmönen suoja. Vedenpitävä, niin sehän on tämä Kiinan tabletti, niin tuon nimi. Irulu. X-Pro X1 Plus. Niin tämä on tosiaan siihen Deeperille. Deeperin siinä on nyt suojakotelo sille, niin eipä se vesi sisse. Sen saa kaallaan tuosta roikkumalta vaikka jonnekin tuossa, mutta tuo pösönni avuamet. Pösöavuamet, katsotaanpas tuosta. Toimii tuo keskuslukki tuossa. Taisi se aaveta. Kyllä se taas aavetaan, laittapa lukkoon nyt. No. Tuossa on niinku kolme avua. Tuossa on tuo pieavua ja siinä on varaavua. On kivasti tällä eri värisiä. Niin. Vaikka eri päivällä, niin eri värisillä avuamilla lähtee liikenteessä. Tänään punaisella ja vihreillä aikaisella välillä ja näin ikkästi. Ihan perushomma. Katsottavasti tuosta muuten nyt ohi mennä kuin työkoneilta, että uudet tuotteet. Sieltä löytyy ensimmäiseni sepuraska jikisetti. Sen näköinen. Siinä on sepuraska piät, sitten kaksi harkoa. Myöhän ollaan täällä verkkokaupassa, niin mä kuvaat käyn ihan kuvoja ottamassa, ammattikuvoja. Niin tullut on hyvä, että selkeät kuvaat kaikista asseista ja kaikista on. Se on aika tärkeää, että ne on hyvät ne kuvat, että näkyy sitten, että siinä on pottukoira jikisetti kuhalla ja ahvenelle, toinen uusi setti. Siinä on visunter kakkosia. Sitten on visunter teetet. Osassa on väri piellä ja sitten tavallisella piellä. Siinähän on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 18 jiki, eikö siinä on kaikki. Se on toinen jikisetti. Tämmöisiä kaikkia lajitelmia tehdä ja semmoisiakin he voi tehdä, niin kuin joku sanoo, että tässä ehdottaisi siellä, että vaikka kirjolohelle noista spintupeja, niin voi laittaa liitsiä ja artikkia ja tehdä semmoisia kokoelmia, että vaikka kirjolohen kalastuksessa. One year is the fit. Spintupe. Mikado.